Tervetuloa uuden videopariin. Ja pari päivää sitten mä laitoin viestiä tonne E30 WhatsApp-ryhmään, että joku voisi tulla hakemaan ton meidän E30 Touringin tosta pois. Eli me tarvitaan sitä tilaa sinne, kun se JZX 100 Mark 2 sieltä Japanista saapuu, niin saadaan se suoraan sitten tuohon talliin. Äsken kävi sitten kaveri katsomassa sitä ja auto lähtee matkaan, hakevat trailerin ja tulevat tässä illan mittaan sitten varmaankin hakemaan pois. Eli saadaan siltä osin se sitten tuosta tallista vekeä. Toisaalta haikeat fiilikset, auto on ollut meillä niin kauan, varmaan pisimpää kuin mikään auto on ollut ja se piti saada kondikseen, mutta ei vaan toi aika on nyt riittänyt, että sitä olisi jaksanut niin lähteä parsi kasaan. Sitten tässä varmaan jossain vaiheessa pikkuhiljaa se breviskin valmistuu ja se pitää saada sinne talliin kans. Eli saadaan se brevis eka sinne, sitten kaikki ylimääräiset kräsät pois ja markki sinne viereen. Ja pitää rupea sieltä sitä päätöseinääkin sitten purkaamaan, että saadaan sieltä sitä tallisyvyyttä lisää. Pituutta. Sitä ruvet duunaa tossa, kun taas aikaa ja rahaa on. Katsotaan sitä sitten kesällä, kun on nyt alkuun saisi talveksi tosta noi autot sisäpuolelle säilytykseen. Ei siinä, katsotaan kun se lähtee tosta sitten matkaan. No niin, käydään ottaa Bemari pihalle. Sieltä tulossa sitten trailerilla tällä hetkellä tänne päin. Inka ei ole nyt kotosalla, kun Inka tuolla päivystyksessä vauvan kanssa, kun sille iski tuossa kuumetta ja hyskää ja nuhaa. Ja toivotaan, että kaikki on siltä osin ok. No niin, eli siitä sitten osia kyytiin ja autohan lähtee sitä matkaa sitten. Siinä se on sidottuna kyydissä ja toivottavasti nyt kaikki puoli menee hyvää kotiin, menee E30-harrastajan tallille ropattavaksi ja ei siinä oikeastaan muuta. Heippa, heippa. Joo, lauantai-aamu ja asiakkaat kävi tekemässä kaupat tässä pihalla. Eli mä tulin ton Legacylle eilen kotiin ja sitten lähden tällä sitten duuniin tosta ensi viikolla todennäköisesti. Ja asiakkaat lähtee tosta Legacylla matkaan Kuopion päin. Siinä on kyllä tyylikäs VR Limited. Tällainen BB tuli tosiaan vaihdossa ja siinä on WC:n alustasarjaa alla. Kesäksi on tyylikkäämpää vannetta. Siellä on semmoset japareisingit. Aika lailla kauttaaltaan myös vaimennettu, löytyy alustavalot ja se on kyllä pähä peli. Ollut nyt nämä viime päivät aika tämmöstä sekalaista meininkiä, eli Benkku oli tossa aikaisemmin flunssassa ja mä olin kans tosiaan, eli mun kautta varmaan Benkku sai flunssan ja sitten sitä kautta vauvalle tuli. Vauva meni siihen kuntoon, että se on nyt 3 päivää ollut sairaalassa, Inka on kans siellä, mä olin itse 1 päivän, eli menin sitten yöllä, kun Inka näiti pääsi sitten tänne hoitaan Benkkuun, niin oli 1 päivä kans siellä ja toi RS-virus oli sitten iskenyt ja mikä aiheuttaa sitten noita hengitysvaikeuksia ja näin, niin sen takia joutui sinne. Inka ja vauva tällä hetkellä vieläkin siellä ja katsotaan milloin ne pääsee sitten kotiin päin. Ja mä oon ite nyt töistä vapaalla, oon Benkukaan himassa. Mut nyt on parempaa suuntaa tosiaan mennyt silläkin, että ei sen puoleen niinku mitään hätää. Et toivottavasti pääsee sitten pian kanssa kotiin. Mä kelasin, että voitais Benkukaan nyt laittaa sitten tohon vauvahuoneen seinään semmoset tarat, mitkä Inka oli hommannut, että saadaan se vaikka tehty valmiiksi, kun ne tulee sitten takaisin. Joo, eli siihen on nyt liimattu noi talot kiinni ja pilviin ja kuuma ilmapallo ja kyllä se nyt kivasti tätä huoneen seinää tuossa täyttää ja on kyllä kivan näköinen. Me lähdetään viemään BB:tä nyt tonne Vantaalle työpaikalle, niin saadaan toi myyntiin ja otetaan sitten oma crowni. Sitten mutsi täyttää tänään 47 ja viedään sille sitten pieni lahja tosta ja käydään ottaa kukat kanssa. Ja käydään sitten vielä Benkun kanssa kaupassa. No niin, nyt tultiin kotiin ja Inka ja vauvakin päässyt himaan ja käytiin ottaa kukat kans niille, kun on ollut niin reippaita ja jaksanut olla siellä sairaalan puolella 3 päivää. Niin.
haistelin meille tuosta joulukuusen ja... Sitten odotellaan vaan kuule lahjoja enää tuohon kuusen alle. Niin, huomenna tulee joulupukki. Ei tule? Joo. Okei. Mitä sä luulet, monta lahjaa tulee? 10. 10? Mm-hmm. Monta lahjaa siskolle tulee? 1. Joo. Kuulit, joo, tuli paha mieli, kun yksi lahja vaan tulee. Autoparissa ei ole tässä viikon aikana ehtinyt oikeastaan duunata ollenkaan ja katsotaan, jos tässä nyt muutama vapaapäivän aikana saisi sitten taas tuota pohjaa maalailtua. Otetaan tähän sitten niitä muutamia kysymyksiä, mitä jäi viime kerralla. Eli mä lupasin ottaa sitten jonkun 3-5 kysymystä sitten videoon mukaan. Kysyttiin, että onko mulla ollut 2 pyörästä ikinä. Mulla on ollut, silloin kun mä olin 15-vuotias, mulla oli skootteri. Ja se on ainut 2 pyöräinen, mikä mulla on ollut. Ja sillä mä sitten kuljin mun matkoja, mitä piti sitten kulkea vapaa-ajalla. Ja mä en ole oikeastaan ollut mikään ihmeempi semmonen mopoäjä, että mä olisin niinku niitä ropaillut tai laitellut mitenkään ihmeemmin. Mulla on tota prätkäkortti kans tehty ja en tiedä, että onks joskus sitten jotain 2 pyörästä alla. Katsotaan, että minkälainen tilanne on ja ei sitä koskaan tiedä. Sitten kysyttiin, että minkälaista musiikkia mä kuuntelen, niin mulle uppoo aika laidasta laitaan. Ainoastaan mistä mä en dikkaa, niin on semmonen ehkä raskas heavy, jotain metallia tai tämmöstä, niin semmoista mä en oikeastaan kuuntele. Ja ainoastaan ehkä jotain 90-luvun biisejä, semmosia vanhoja hittejä tulee kuunneltu, koska niitä taas lapsuudessa kuullut, niin sit ne biisit on jäänyt muistiin ja sitä kautta sitten fiilaa niitä. Vähän semmonen raskaampi musiikki, niin se ei oo ehkä ihan semmonen meikäläisen juttu, kaikki muu uppoo. Sit kyseltiin, että minkälainen mun työmatka pituus, niin mulla on 60 kilometriä per suunta, 120 kilometriä tulee päivässä sitten ajoa. Ja sit kysyttiin myös sähköautoista mielipidettä, niin jos mä saan valita, niin mulle ei tuu sähköauto niin kauan, kun polttomoottorilla pystyy ajamaan ja ne tykkää, jotka tykkää ja koko ajan se siihen suuntaan varmaan menossa, mutta niin kauan kun näiden kanssa mahdollista ajaa, niin mä ajan niillä. Sitten tuli kysymys, että onks kiinnostusta lähteä höntsäpäivillä ajelemaan kylkieellä autolla, varmaan tällä kyseisellä. Niin kyllä mulla on ajatuksena ja ihan varmasti tuun menemään ja kokeilemaan. Katsotaan mitä tossa sitten aika tuo tullessaan ja missä mahdollisesti ensi vuonna voisi jopa ollakin tällä. Mut siinä olikin aika lailla 5 kysymystä ja jätetään sitten taas seuraavalle videolle lisää ja ei nyt oikeastaan sitten tähän hätää enempää. Joulupukki on tunnu! Häh? Mitä? Joulupukki on tunnu! Ihan oikeesti? Joo! Katsotaan näit sit kun ollaan syöty päivä. Syö nopea, mulla on hirmu näin. Silloin, kun me nyt on jouluruoka syöty ja me ollaan nyt ihan kotosilla perheen kesken vaan, koska Skidi on vielä snadisti kipeä ja täällä on yksi malttamaton kaveri availee lahjoja. Monta lahjaa sieltä nyt tulikaan? Sulle tuli magee huppari. Mikä siinä on? Chaseri ja Markki. Wow. Ja seuraava kimppu. Tätä mä oon myös vähän toivonut. Tässä mä tykkään tosi paljon. Wow. Ota 5 pikkuautoit. Niin se kuusen alunen vaan tyhjentyi ja nyt on Benkulla sitten puuhasteltavaa tässä loppuilulla. Lahjat on avattu. Käytiin äsken vielä tuolla Hyvinkäällä päivystyksen puolella. Katsottiin, että onko tuolla pienimmällä enää tätä korvatulehdusta. Siltä osin ei ole enää sitä. Tultiin kotiin, syödään kohta vielä lisää ja käydään sitten nukkumaan. Tää setti rupeaa pikkuhiljaa olemaan tässä. Me nähdään taas viikon päästä lauantaina ja katsotaan minkälainen meno sitten on. Ja se on tältä erää. Morjes!